Terve! Tässä on menossa naapuripitäjä, semmonen paikka kuin Veteli. Siellä on semmonen kunnantalolle käväisen hyvä ystäväni. Kauhtu sinä Vetelin nuorisoitsivä, pyysi käymään kahvilla. Lähin sitten käymään. Tässä körryttele meneehän tätä vanhaa tietä niin sanotusti. Uusi valtatie menee tuossa oikealla. Tuossa. Niin meidän tätä rauhallisempaa tietä. Sama laatti tässä yhden videon. Nyt ei viime tänä aamuna nukuin vähän pitempään, nukuin melkein 7 asti. No, meni mulla melkein 10, kun mä otin iltalääkkeitä. Vähän myöhempään noita otin iltalääkkeitä. Eilen illalla, eikä toissa iltana, kun mä otin varttia vaille 7 illalla iltalääkkeen, niin heräsin 40 yli 3 aamulla, eikä 20 vaille 4 aamulla. Tuli sen verran päivälle pituutta, ajattelin, että nyt teen vähän myöhemmälle laitaan sitä. Kyllä se auttokin joo. Tänään piti mennä käymään sievissä, mutta ei tullutkaan lähtöä. Niin. Mä vaihdan sitä ajellen täällä Kauhtisella ja varmaan nuo pelipiirit tulee illalla koneelle, niin vois niitten kanssa vähän pelailla ja vähän heittää huumoria ja semmoista. Oottakaapa vähän se, kun tälle isolle tielle auto tulee kummatkin puolelta. Kolmosta sisälle, kolmosta tupaan, nelonen. Mulla on kato tämmönen vanha Toyota Corolla XSI. 91 vuosimallia. Tämmöstä mä oon halunnut hyvin pitkään. Ja äiti sitten löysi tämän pongasta vähän. Sutkot läheitä semmonen paikkakunta kuin Lestijärvi. Niin käytiin hakemassa se sieltä. Ja siitä on nyt kolme viikkoa ainakin siinä on. Ja öljyt on vaihdettu ja vielä pitäisi entisiltä työpaikalta käy ostamassa tuommoinen vanhaan kansan lämmitysroikka, niin kuin jossain vanhoissa raktoreissa, niin kuin Valmeteissa oli semmoinen iso kolmennapaan, niin semmoinen pitäisi käydä ostamansa ja no talvirenkaatkin pitäisi kohta ruveta kahtohan, tuli kahdet renkaat mitä Toyota oikeesti ajaa puskurissa kiinni, niin kahdet renkaat tuli ja katto käy viemässä sille mun hyville ystäville, millä on auto. Aivastussaiko tullut, se meni ohi. Ystävällä on autokorjaamo ja hänen avovaimonsakin on siellä töissä. Niin käy siellä näyttämässä niitä talvirenkaita, että onko niistä mihinkään, että laitetaanko alle vai laitetaanko uudet renkaat sitten, niin saa sitä päättää, kun mä en näyttämään sen. Saa nähdä. Toivottavasti nyt lunta ei tuumaa sun oikein kovin paljon ja eikä niinku, että menisi edes jouluasti sun suuntaan, kun ite en ole oikein tuon talven ja lumeen nokee tuommoinen niinku suuri ystävä. Ja mua vähän, tai en mä tiedä, heitän tuon vähän sen sanan pois ja
paljonkin on tämmöisen kesäilman ja kesäisen kesäajan ihmisiä, että tykkää auringosta ja lämpimästä kelistä, ja mulle olisi sopiva semmonen ihanteellinen lämpötila siinä plus 30-35 lämpöastetta, eli aika hyvä helle olisi se mun mieleen, että jättäkö joku Audi vaan tuli tuossa noin tiellä, vaikka mä otun niiset ajotielle, ja hyvä, että kerkes kuitenkin rajoitusten mukaan ajaa, niin hyvä, että kerkes valta, kun mä olisin jäänyt kylkeen, niin se olisi maksanut viulut niin sanotusti. Ai, että kohta ollaan veteen. Tälläkin rupeaa noita lehtiä kato olehan noin ilta siinä, ja huomaa, että se on vähän mäntyä tuota. Tuossa on keltaisia tuossa. Joo, että ei siinä. Kohta saa kahvia. Ensimmäiset kahvit tänään. Me kato vuorotellaan, kato se nuorisotsivän kanssa, että välillä mä käyn siellä ja välillä se käy mun luona kahvilla. Että tuota, vuorotellen. Siihen noin. Matka määrän päässä. Olen määrän päässä niin sanotusti. Nyt vai auto pois käynnistä ja sammuu siis. Sitten tuota kahvilleni. Ei muuta kuin tuota morjens. Ja mulla on tuota, tein tänä aamuna TikTokin, niin selle, sieltä kanssa löytyy tuota nimellä Rokkari -1989. Löytää mut, niin saa laittaa seurantaa. Kiitos, jos seuratte. Jes, moi. Noin, on kahvit joutu taas nuorisoetsivän kanssa. Kauhtaisen ja vetelin nuorisoetsivän. Nyt menossa kotiin päin. Rupes sataa tällä viikolla, kun olin tuolla kahvilla, niin vettä. Ja nyt sataa aika hyvinkin vettä. No, ei se mitään haittaa, mutta ihan hyvä, että välillä sataa vettä. Sehän kuuluu syksyyn, että tuota vettä sataa. Joo, sitä jos sitä viikonloppuna olisi kotona, tai jos kävisi vaikka vanhempien luona vaikka sunnuntaina, huomenna olisi vaikka ihan kotona vaan. Jaha, tällä vettä pysytään pitkiä.
vissiin siniset valot päällä. Ai että semmoista. Semmoista jollakin on. Ei mikään hengenhätäkö ei ollut pillit päällä, mutta hätäkö hätä. Ai että aina se on ikävää, kun näkee ambulanssi, että kun jollakin ei ole kaikki kunnossa, niin se on sen merkki. Mutta no, elämä on tämmöistä. Elämä on tämmöistä. No niin justi, sieltä tulee sitten auto. Tulee auto. No hittu, kun olisit pitänyt käyttää vilkkua aikaisemmin. Hitto näitä kans, kun ne ei osaa käyttää vilkkua ajoissa. Mä en tajuu. En tajua, että vilkkua käytetään vasta kohdalla melkein. Se ei vaan niinku sovi mun tuota ajatusmaailma. Täällä joku samperi pyöräilee. Ei hyvänee aika. No, jokainen tyylillä. Täytyy ne sanoa. Tosi on kyllä tuommoinen, mikä tullut sana onko se reipas niin sanotusti, niin sateellakin mä lähtee. Olihan mullakin semmonen monttumoottoripyörä tai semmonen monttupyörä sanotaan semmoista, mikä ei ole tieliikennekelpoinen, mutta semmonen voimakas pyörä, niin se oli ihan niin kuin mikä sää vaan, niin mä vaan lähdin tiedä ajaahan ja ailin tulla takametsissä ja takametsitäillä ja tuli milloin mihinkin. Oli aina kiva kahtua, että mikä tie vie mihinkin ja mikä tuo mihinkin. Tuli ihan nastaa, mutta aina jännittikö tuli asfaltille, että tuleekohan ketään vastaan tai jotain, että soittaa poliisi tai tuleeko itse poliisi. Ei nekään tullut. Mä sitä ajoin. Mutta no. Sitten mä tulin hankkiin juuri eroon, kun myynkö sille voi aukeaa tielle, eikä mulla korttiakaan ollut, niin mitäs mä sille? Kun mä muutin sillä tuon Kaustisen kylälle, niin mitäs mä sille? Ei mitään. Joo. Täällä tuli joku auto vastaan. Saataan robisee, piili pom. Ei että. On pitkä tie. Kotiin se vie. Mikon tankuu. En minä tiedä. Ei kai nyt täällä on. Samanlaisia taloja. Uudet niin kuin valmiit talot tai tuommoiset on niin moni on semmoisia samannäköisiä taloja kuin ennen vanhaa paljon ne paremmin erottu vanhan kansan mukaan rakennettu talo niin erottu muista. Nykyään tosi moni talo on samannäköinen ja kokoinen ja vaikka mitä. En oikein tykkää. Kyllä mä tykkään tuossa vanhan kansan tyylistä rakentaa taloja. Ja ne oli oikeasti paremmin rakennettu. Ei ollut mitään tommosia hilaamitkuttimia eikä tiedä tämmösiä. Että eristeet oli paljon parempia ja lujaan tekoisia, jotka oikeasti kesti useita kymmeniä vuosia. Niin joku osuu vielä semmoisessakin talossa, joka on oikeasti jotain 1900 poissa välissä rakennettu ja vieläkin tähänkin päivään asti. Siitä voitte miettiä, että minkälainen rakennus tyyli ja se tyyli, kun tämä laatu on ollut. Totta kai tämä ei tietenkään koskee sitten kerrostaloja, mitkä on rapistuneita, mutta niin omakotitalot on erikseen, niitä voi korjata, mutta
rupeepa tuommoista korjaa, tuommoista isoa kerrostaloa, kun siinä on tota muukin asuu kuin yksi vaan perhe. Niin. Ja ainahan tulee se kysymys, kun ruvetaan kerrostaloa, että jos tarvii tää muuttaa johonkaan, niin, tai niin väliaikaisesti, niin mihin? Siinähän se on se kysymys. Vastaamaton kysymys, ettei ole vastausta. Jaha, tuli tekstiviesti. Messengeriviesti, kun kuuluuko pikkilaat. Oi että! Kätköily, kuule minkälaista, onko se oikein mukavaa vai minkälaista. Olen monta kertaa miettinyt just hyviä, mutta mistä pitäisi aloittaa ja minkälaiset tarvikkeet pitäisi olla ja sun muuta tämmöistä. Ja siinä vissiin pitäisi lukia, niin kun, pitäisi osata lukia karttaa ja on aika huono lukea karttaa. Semmoista oikein niin kun, analogista karttaa. Niin se on niin kun, maan jota, koho on merkitty niin kuin mäkiit ja sun muita, kun on kuitenkin, niin en välttämättä osaisi tuota... osais hahmottaa, vaikka mulla ei ole mikään hahmottamishäiriö, mutta kun ei keskittymishäiriöitä ei voi, niin jotenkin se liittyy siihenkin. Ei välttämättä olisi musta siihenkään. Oikeesti pitäis joku, niinku joku harrastus hommata, mutta kun ei perkulle tiedetä mikä harrastus. Kato siellä. Ei tiedä mikä harrastus olisi hyvä ja mielekäs ja mä oon kokeillut vapaaottelua, mä oon kokeillut sähälyä ja mä oon kokeillut paikkaa mitään, parkoreja ja ihan niinku laidasta laitaa. Mutta ei oo vielä tähänkään päivään löytänyt semmoista, tiedätkö mikä tuntuu omalta ja on mielekästä. No, parkore oli silloin koulussa, se oli oikein mielekästä, kun sai hyppiä ja hiivetä talojen katolle ja kerrostalojen seiniä pitkään, vaikka mitään pitkiä. Ja... no, sitten kun muutti kaustalle, niin täällä kaustalle on niin paljon tuota testeitä eikä mitään semmoisia kujia, että voisi harrastaa, eikä Kokkolassakaan vaikka Kokkolan kaupunki, niin ei oo. Se jäi sitten siihen ja tällä kaustalle ei oikein säännyt porukkaa. Ei olisi Kokkolassa ja Kokkola on kuitenkin 42 kilometriä, niin ei tuu puhetta, että 2-3 kertaa viikkoa. Se on niin törkiän kallista, että... ja täällä tulee... tuttu tuli vastaan. Tuttu yrittäjä, joka tekee noita saunamökkejä tuossa yhdessä osassa kauhtista. Siis linnosta kättä. Täällä kovaa liikaa. Mitäs hemmet? Sadeeks auto? Autoja tulee. Voi persone. Mikä ruuhka nyt on? Tuo on mönkiä. Tuolta tulee auto nyt takaa. Kaikilta voi tulee autoja. Ei, juu. Kylläpä on autoja nyt. Tulee autoja. Traktori tulee huijättää. Täysiä. Kyllä tässä on poveria tässä Toyotassa. Ne
lähtiin niin, että rutisee paikat, kun lähtee niin. Pensahaisi. Ihan hyvä vaan. Kosteutta täällä sisällä, että ikkunat huudussa. Kuuluu. On mulla lämmitys päällä, mutta mulla ei ole niinku tuo lämpösäädin tuo. Tiedätkö, ei oo kylmälläkö? Ei oo kylmällä eikä tuota kuumalla, vaan se sillä välillä. Mikä se nyt on, lauha vai mikä se onkaan? Hitto, mikä valopaneeli. Ai, että kohta ollaan kotona. Ui. Tuota pihan tuli joku valkoinen Volvo. Sitten vai omalle paikalle tämä auto. Ai, että tuosta kun koukataan tuohon noin ja keskelle ruutua. Ui. Noi. Pyykiä pois. Virta pois. Ja avaimet taskuun. Tuo pitää ottaa mukaan. Ja tuo pitää ottaa mukaan. Ja mun piti tuota GoPro-tarroja laittaa johonkin. En mä sitä laittanutkin. Ai että! Ja tuo on tuo GoPro Maxlenssi. Koteena. Kas. No, ovet lukko ja menoksen on mielenoksi. Ei purolle mitään. Ei puronu mitään. Saanko mä säädetty, että ei mene. Noin. Mä tarvitsen tasku, että kastu. Tuota, no tuolla mun kämpä on. Oliko? Oh. Katsos vaan. Oho. Vaikka vähän närästää, että olisiko tuo kaapi, joka närästää. Otetaan vaan postilaatikolle, että onko tullut. Mun avainlukulista. Ei oo, kun Keski-Pohjanmaa saa toistaiseksi olla siellä. Jaa, tämä on liikiaukki. Tää naapuri tuli töistä kotiin. Kun pyöräukot paikalla. Oi voi voi. Ai että. Jaha, täällä on. Ai, mä tarvitsetko apua? Hei, kun mä etin vaan tavaroita, kun mulla on semmosia, että verhoja vaihtaa, tyttö tulee ja en mä tiedä, mä mistä mä löydän. Joo. Onko sulta mennyt rikki tuo? On se lukku, mutta en mä nyt tarvinnutkaan lukku. Joo, ei kukaan niin tota. Joo, eikö ajatella, jos saa tarvit apua? Kyllä mä tahon heti. Joo, selvä. Kiitoksia vaan. Ei mitään. Joo. Hyvät viikonloput. Samot sitten edelleen. Kiitos. Ei tarvinnut apua. Nyt tuon tänne omaan kämppään tässä. Ai että. Sitten tuota tuosta valo päälle ja tuo tuohon ja tuo tuohon ja täällä on sitten kone päälle. Ja tein muuten, niin kuin sanoinkin edellisessä videossa, niin itselle taas TikTok tuon profiiliin ja se löytyy tuota nimimerkillä Rokkari 1989, eikö Rokkari alaviiva 1989. Niin se löytyy sillä, että jos joku haluaa laittaa seuranta, saa laittaa ja jos laittaa, niin on kyllä kiitollinen. Kiitollinen! Ai että, hitto. Onne kun tuo, mikähän tuo nyt on.
mikä tuo nyt takki onkaan, mikä pitää tuulta ja tuota vettä. No, en muista. Onko olkoon mikä on? Oi että. Pitteritettä Fireboxi laitetaan. Onko tuolla Discordissa mitään? Kato. Teletappi. Kyllä on hyvä vitsi. Palauta istunto. Mä en laittanut Discordia ollenkaan. Mitä mä sille? Joo. Tahtua kysyy tuolla samaa. Discordi. Mutta joo, tämmönen video nyt tällä kertaa. Teen tässä videota, kun on, tulee semmonen inspiraatio. Että joo, ei muuta kuin morjens. Tai sanotaan, että moro.